No niin, me ollaan Äijäsen Tiinan kanssa tässä nyt valmistautumassa sitten kaupoille karstuvan joulupassikampanjan päävoiton arvontaan ja me tehdään tästä tämmönen video tästä arvonnasta teille ja me ollaan saatu tosi hyvin näitä passeja taas meille palautumaan. Kiitos kaikille osallistujille. Täällä on kassillinen passeja ja nyt me sitten arvotaan päävoittaja. Minäpä sanon nostaa sen. Joo, Jenni mä sekoittaa. Sekoitan tästä vähän. Kaikki on varmasti sekaisin. Noin, ja sitten Tiina nostaa ja täältä arvotaan voittaja. Se on tämä. Sieltä. Ja katsotaan, että passi on oikein täytetty. Täällä on 1, 2, 3 ja 4 eri liikkeestä on leima. Ja 400 € päävoiton tässä meidän joulupassikampanjassa saa Sami Antinaho. Onneksi olkoon. Onnea voittajalle.